Se oli yksi tässä, yksi sunnuntai-aamu tässä, niin ajoin, oli lähdössä käymään kaupalla autolla ja meni auton sisään, joo, ovi aukesi ihan hyvin, mutta sitten se ei mennytkö kauhean hyvin enää kiinni takaisin. Eli jos halusi käytännössä ajaa sillä autolla, niin piti pitää koko ajan toisella kädellä sitä ovea kiinni ja toisella kädellä sitten ohjata rattia. No, mä arvelin, että se johtui tietenkin siitä, että tämä auton ovi oli jäätynyt sisältä. Ja sitten ajattelin, että meillä on kotona semmoinen autotalli, mutta se ei ole rakennettu varsinaisesti autotalliksi. Et siinä on kyllä iso ovi, mutta sitä ei ole valettu mitenkään, siinä ei ole mitään ramppeja. Ja jotenkinhan se auto piti saada lämpimään ja ei nyt mitään muutakaan paikkaa ollut olemassa, niin sitten mä oman elämäni MacGyverina rakensin siihen semmoisen ajorampi, joka kesti tasan sen verran, että mä sain rakennettua tai ajettua auton sisään ja seuraavana aamuna ajettua sen ulos, että pääsi töihin ajamaan. No, mä kerron tästä sitten mun kaverille ja hän päivitteli siinä kanssa vähän, että no ei mene hyvin sullakaan. Ja no, pari päivää siinä kului ja sitten tää mun kaveri lähetti mulle tekstari, että hän on nyt rakentanut sulle, eli mulle, uuden autorampi puusta, jonka pitäisi kestää vähän kauemmin kuin se mun MacGyverismi. No ei siinä mitään, viime perjantaina mä kävin hakemassa ajorampit ja laitoin ne paikalleen ja hyvin toimivat. Sain ajettua auton sisään ja auto ei se yhtä sitä niin kuin autotalli sisäosastoa parantanut ne rampit, mutta sen verran kuitenkin parani homma, että ne toimii ja eivät hajonneet siinä, kun mä ajoin auton sisään ja ulos. Tämä oli tämmönen, se tuli oikeastaan ihan niin kuin pyytämättä ja yllättäen. Ja miten hyvä fiilis siitä tuli itselle. Ja mä luulen, että kaverillekin aika hyvä fiilis jäi siitä, että sai auttaa. Ja oikeastaan se on ehkä yksi parhaimpia juttuja elämässä. Tämmönen pyyteetön toisen kaverin auttaminen ja, tai ihan mikä vaan, kun auttaa toista, niin siitä tulee aina hyvä fiilis. Ei mulla oikeastaan mitään muuta, mä halusin jakaa tämän tarinan teidän kanssa. Ja hyvää viikon alkua itse kullekin.